No niin, puhutaan tästä myynnin ja markkinoinnin, koska tämä on oikeasti tärkeä pointti. Tämä on niin kuin sikatärkeä pointti. Otan mä markkinointi mainontalehden tai mä menen mihin tahansa markkinoinnin foorumille tai myynnin foorumille. Siellä puhutaan yhdestä asiasta, puhutaan paljon muutakin asiasta, mutta tämä nousee, koska tämä on ikuisuusongelma ja se on kuilu myynnin ja markkinoinnin välillä. Ja sitten näissä keskustelupalstoilla pyörii myynti- ja markkinointi-ihmiset ja sitten pohtii tätä juttua. Ja sitten on kauheasti vääntöä, että kumpi on ensin muna vai kana ja pitääkö olla markkinointia ja pitääkö olla myyntiä ja kuka tätä hommaa johtaa ja ne ei niin kuin pääse siitä eteenpäin. Siksi. Koska myynti ja markkinointi, se yhteinen prosessi, on ylimmän johdon asia. Niin kauan kun organisaatiot on rakennettu niin, että meillä on markkinointiosasto ja meillä on myyntiosasto, niiden välissä on kuilu. Sitten kun se ylijohto, hallitus, toimitusjohtaja näkee sen tilan, meillä pitää olla yksi prosessi. Niin, että markkinoinnin tehtävä, siis B2C-puolella tämä toimii loistavasti. Markkinoinnin tehtävä on luoda se kysyntä ja tuoda se ihminen siihen niin kuin kauppaan ostamaan. On sitten kysymys verkkokaupasta tai kivijalkakaupasta, ei sillä ole mitään väliä. Markkinointi vetää sen ja myynti sitten myy. Näin se pitää olla myös B2B-puolella. Markkinoinnin tehtävä on vetää se porukka sinne, jotta myynti myy. No miten tätä prosessia johdetaan? Tätä prosessia johdetaan sillä tavalla, että meillä on yksi prosessi ja kaikkia henkilöitä, jotka siinä prosessissa on, palkitaan se prosessi onnistumisesta. Niistä tuloksista, siitä myynnistä. Eikö näin? Ja sitten siellä on keskinäinen sopimus, mikä on hyvä liidi myynnille. Kuinka monta kappaletta niitä pitää tuottaa ja me istutaan yhdessä palvereissa. Meillä ei ole myynnin palvereita, meillä ei ole markkinoinnin palvereita. Me voi olla erilaisia one-to-one yhdessä ja näin, mutta meillä ei ole eri palvereita. Me ollaan yhdessä ja samassa. Me palkitaan samasta. Kato, ei voi olla sillä tavalla, että myynti on 30 päivän komissiolla ja markkinointi on kuukausipalkalla. Se ei voi olla sillä tavalla. Se on se perinteinen maailma, jossa myyjän tehtävä luoda se kysyntä. Ja me nähdään tosi paljon sitä, että jutellaan yritysten kanssa, missä markkinointiosasto tuottaa jotain sellaista, mitä myynti ei voi käyttää. Ja se on rahan hukkaa. Ja sitä perustellaan bränditunnettuus kaiken näköisillä tällaisilla. Mä kutsun niitä hattaramittareilla. Hattaramittari, muista se. Hattarahan on semmoinen vaaleanpunainen iso kokonaisuus, josta näkyy läpi, maistuu makealle, sormet jää tahmeeksi, kun sen syö, ja sitten tulee paha olo, kun mennään pyörityslaitteeseen. Näin mulle on ainakin pienenä käynyt. Mutta se hattaramittari kuvaa niin kuin sitä kuviota on se, että se on vähän fluffy. Bränditunnettuus on tosi tärkeää ja ne on tosi mukavia. Mutta kun sä oot myynnissä, niin sä et voi käyttää sitä oikein hyväksi, kun sun pitää palvella sitä sun asiakasta. Ja jotta sä voit palvella sitä asiakasta, niin sun pitää olla sellaista markkinointimateriaalia, joka auttaa sitä asiakasta menee seuraavaan ostoprosessin vaiheeseen, tekemään seuraavat päätökset ja loppupeleissä ostamaan sulta. Ymmärtää, että tämä asia, mitä nyt myydään mulle, tämä ratkaisu on mulle merkityksellinen, mä haluan tehdä sen tämän yrityksen kanssa ja mä haluan tehdä sen nyt. Sitä myynti tarvitsee. Mutta palataan tähän aiheeseen taas. Mistä sitä johdetaan? Myyntiä ja markkinointia ei johdeta myynti- ja markkinointiosastolta, vaan se johdetaan toimitusjohtajapöydältä, vaan se johdetaan hallituksessa. Jokainen hallituksen kokous pitäisi alkaa, paljonko me on myyty. Ja siitä hallitustyöskentelystä valtaosa pitäisi viettää aikaa sen myyntiprosessin ja sen asiakaspalveluprosessin parantamiseen, eikä paskatärkeilyyn tai diipadaapailuun, vaan se pitäisi olla niin kuin yhteinen asia. Ja sitten näitä myynti- ja markkinointiosastoja pitäisi johtaa yhdestä paikasta. No niin sitten sen jälkeen vältetään tämä, niin kuin kumpi on ensin ja muna ja kana ja tällä tavalla. 25. päivä huhtikuuta Digital Sales Day. Tuu mukaan koko päivä digitaalista myyntiä, markkinointia, vastauskysymykseen, kuinka sä nivot yhteen myynnin ja markkinoinnin prosessin digitaalisesti ja menestyt siinä. Tuu mukaan, linkki löytyy tästä.